Joo, tervetuloa Ankkalampeen. Tämä on suomea äänettynä ja siinä kylpien. Tämä on tarkoitettu lähinnä maahanmuuttajille ja sellaisille siis niin kuin ryhmille, joissa on puhutaan eri kieliä, eli ei ole mitään lingua francaa, minkä kautta sitä opiskella, vaan kaikki pitää tapahtua suomeksi. Siksi tässä tämä opetus on myöskin kaikki suomeksi ja kuvin. Tässä oppitunti ykkösessä tai kaikissa oppitunneissa on audio MP3, eli voi kuunnella millä laitteella tahansa, junassa, bussissa, missä tahansa, ei tarvita nettiyhteyttä, koska nämä on ladattavissa. Tämä hidas tarkoittaa sitä, että siinä on 4 sekuntia per sanaväli tai lauseen väli, niin että se niin kuin kaiku kuuluu päässä. Nopea, niin siinä on sekunti vain väliä, muuten on yhtä nopeita. Tämä alkaa tällä tavalla, että tämä on appelsiini, tämä on kirja, kala, koira ja sitten on niin kuin pelkkä appelsiini. Eli näitä on 3.40 ja silloin on aivan sama, onko kotoa Kanadasta, Somaliasta tai Kiinasta, niin sen ymmärtää ennen pitkään, että tämä on se muuttuva ja tämä substantiivi on sitten tämä kirja, kala, appelsiini, koira ja näin poispäin. Sen jälkeen tulee, kun niitä on ollut joku pari 30, niin tulee harjoitukset. Eli kuvista pitää sitten, että kysymys ja vastaus, eli mikä tämä on. Kun laittaa kursorin, tähän on nyt still-kuva, mutta siellä sivustolla laittaa kursorin jonkun kysymyksen päälle, niin voi luntata sen vastauksen. Ja tästä löytyy myöskin tietysti äänitteet ja sekä kysymys että vastaus. Sitten sivun lopussa on aina tämä PDF, mistä voi printata nämä kaikki tekstit, harjoitukset, kaikki. Ja sitten on audio ladattavissa tässä näin. Myöskin voi ladata sitten ihan mille vehkeelle tahansa, eli ei ole nettiyhteydestä kiinni. Tuo copyleft, niin se tarkoittaa, että mä oon saanut kirjalliset luvat kuviin, mutta niitä ei saa käyttää kuin opetustarkoituksiin, eli ne on for educational purposes only, ja CC by ND. Eli tästä linkistä pääsee sitten katsomaan, mitä se tarkoittaa, ja siellä on sitten näitä kieliä ja näin poispäin, eri kielillä nämä selostettu. Tässä on tämä, minkä jos PDF printtaa, ensin leikataan vaikka tämä sivu tästä irti. Sen jälkeen, jos on ruotsalainen, joka opiskelee, niin hän kuvia katsomalla kääntää DHRN appelsiin, DHRN book, DHRN fisk, DHRN hund ja näin poispäin. Ja tämän jälkeen hän taittaa, kun hän on kirjoittanut kaikki, hän taittaa tästä sinisestä viivasta. Ja sen jälkeen hän katsoo näitä, tietysti opiskelee vähän, katsoo näitä suomalaisia ja koittaa muistaa, että mikä oli mitäkin. Ja sitten hän voi avata sen ja luntata ja näin poispäin. Sen jälkeen hän ottaa tämän ruotsinkielisen esiin niin, että toi on taitettuna taakse, toi suomenkielinen. Ja alkaa kirjoittaa erilliselle paperille sitten nämä suomeksi. Ja totta kai tulee virheitä, jää puuttumaan sanoja ja tällä tavalla. Niin sitten hän vaan niin kuin rankaisee itseään ikään kuin ja kirjoittaa jokaisen virheellisen sanan tai unohdetun sanan 3 kertaa ja yrittää uudelleen. Ylhäältä alas, alhaalta ylös, vähän nousaa sen sitten ja menee sitten seuraavaan tähän toiseen sivupuoliskoon. Ja tekee sen 3-4 päivää myöhemmin, hän tarkistaa osaako hän vielä, koska hänelle jää nämä niin kuin flashcardin tyyppiset laput tietysti itselleen. Tässä on tästä lisenssistä ja täällähän on nämä eri, tässä nyt se on englanniksi, niin täällä on jossain suomikin, se on tuossa suomeksi.
että millä periaatteella, mutta saatte mun puolesta kaikki muut paitsi kuvat, siis kuvia ei saa ottaa pois siitä yhteydestä, opetusyhteydestä. Kuvat saa olla mukana, jos te poltatte tai jotain teette tuota noin niin näin, mutta mun tekemille, eli kaikki paitsi kuvat, niin saatte tehdä aivan mitä tahansa. Saatte polttaa DVD:lle ja myydä niitä huisiin hintaan ihan mitä haluatte. Mulla ei ole mitään väliä. Se on vaan pääasia. Tietysti, että siinä on sitten vielä tämä, että se on ankkalampea, niin että ihmiset voi tulla katsomaan. Jos annatte kavereille tai maahanmuuttajille, niin voi tulla katsomaan, mitä uutta on tullut. Että siinä on se osoite, että täältä saat lisää. Sitten on tämmöinen tyypillinen, tällaisia kerättyjä, silmä on auki, silmä on kiinni, ikkuna on auki, ikkuna on kiinni, kirja on auki, kirja on kiinni. Tässä opiskellaan nämä substantiivit on kaikki jo opittu aikaisemmin. Sitten vaan opiskellaan tätä auki ja kiinni. Ja siitä tulee sitten taas niin kuin joku muistutus vähän myöhemmin. Sen jälkeen, kun osataan semmoinen 40 substantiivia, sen jälkeen aletaan oppia värejä. Eli vihreä, vaalean ruskea, tummanruskea ja ruskea ja näin poispäin. Ja esimerkit tietysti vieressä aina sen väriset esimerkit. Ja nekin on sitten, että ne ei ole, siinä saattaa joitain uusia sanoja olla näissä substantiiveissa, mutta useimmat on sillä tavalla, että tuota noin, niin se ei, no, tämä pitäisi vaihtaa, joo. Sen jälkeen opiskellaan numeraalit 1-10, jonka jälkeen voidaan aloittaa tämä partitiivin opiskelu. Pilvi, 2 pilveä, paristo, 2 paristoa ja näin poispäin. Jaha, nämä on vähän väärässä järjestyksessä nyt. Jostain syystä. Ei kun tämä on. Joo, eli nyt niin tämä opiskelija tietää, mikä on tomaatti, hän tietää, mikä on lautanen, niin hän ymmärtää tämmöisen kuvan, jos tähän alle tulee teksti, että lautasella on 2 tomaattia. Jos olisi vähän erilainen kuva niin, että siinä näkyisi, että lautana on pöydällä, niin silloin sit voi rakentaa semmoisia, että lautanen, jossa on 2 tomaattia, on pöydällä. Tietysti se, jossa on, niin se on pikkasen ongelmallinen. Mutta mä oon yleensä ottanut sen sillä tavalla, että tuota noin, niin opettaja, koska tässä on niin kuin ajatuksena se, että nyt kun opettajalla on, ei lainkaan homogeeninen ryhmä opiskelijoita. Jotkut on jonkun alan tohtoreita ja toiset on, niin kuin, että ne ei osaa vielä kirjoittaa eikä lukea. Niin, niin hän voi laittaa sinne tietokoneluokkaa osan klikkailemaan näitä kuvia ja sivuja ja opiskelemaan, koska jokainen voi opiskella luurit korvillaan, kuunnella ja näin niin omaan tahtiin, niin siinä ei ole mitään väliä, millä tasolla ne on. Ja sitten samalla hän opettaa sitten sitä ryhmää, joka nyt on jäänyt luokkaan jäljelle. Sitten on näitä sanojen taivutusmuotoja. Mä yritän koko ajan antaa linkkejä, mistä ne löytyy. Esimerkiksi tässä nämä on tämä Wiktionaryn osoite kellastua sanalle. Sitten siellä on kun klikkaa sitä taivutusta, niin saa kaikki taivutusmuodot ja näin poispäin. Sitten tässä on wiki-sanakirja, ilmainen sanakirja, verbiksi ja näin poispäin. Tällaisia mä pyrin aina lyömään sinne väliin. Ja toivon tietysti, että joku opettaja tai naapuri opettaa vähän, että miten niitä käytetään. Tässä on myös, ja sitten tämä päätekin, eli mistä on tehty, ja tämä on myöskin tehty siitä ja siitä, ja näin poispäin. Sitten tässä on näitä, just mitä löytyy niin kuin verbiksistä, näitä muotoja, taivutusmuotoja. Sitten on tyypillinen sivu tällainen, missä on tekstiä, selostetaan sitä ja tätä, vähän niin kuin ryhmiteltynä. Ja sitten myöskin nämä sanastot, niin ne on taivutusmuodoissa ja
sitten ne on myöskin äänitetty, eli kaikki nämä paperipinojen, niin niissä on tuota noin niin 1 sekuntia väliä tai 4 sekuntia väliä, riippuen kumpaa käyttää. Sitten on näitä Wiktionaryja ja näitä niin kuin vinkkejä, mihin pääsee sitten niin kuin katsomaan lisää. Sitten tuota noin, niin tässä on tällainen asia, että oppitunti tai kaikissa oppitunneissa on tällainen sisäinen hakemisto. Eli jos mä kirjoitan sinne tehty, niin mä löydän kaikki ne sivut, missä tämä tuota Ankkalammessa, missä tämä esiintyy. Nämä no title, nämä viittaa tuota noin niin näihin PDF:iin, että niistä ei tarvitse sinänsä välittää, mutta oppitunti 14, oppitunti 18 ja näin poispäin, sieltä löytyy ainakin, niin opiskelija voi sitten etsiä. Tässä on nyt esimerkiksi tehty puusta. Ja tässä on mun poika, Oskar Björklid, hän tekee tällaisia puusta, kaikki näitä ja ikkunoita ja no nämä ei ole hänen tekemiä. Mutta kuitenkin, tämä oli tämmöinen mainospätkä tässä näin, kun mä vielä näytän. Tässä on, Oskari teki tällaisen, mä nyt katson, että on niinku Kreikka tänään, eli kaikki on haluamassa jotain sieltä ja näin poispäin. Mutta Oskari sitten itse kertoo omistaan. Tyttö iskee silmää, nainen iskee silmää, muna iskee silmää. Nämä on näitä tuota noin, ja tämä kaveri on mustasukkainen, josta mä sitten jouduin tietysti alkaa selostamaan, että mitä tarkoittaa mustasukkainen. Ja löysin tällaiset kuvat, jos naisellasi on toinen mies, olet mustasukkainen. Kaikki nämä muut sanat on siis tuttuja. Tämä on jotain, olisiko tämä jotain oppitunti 13 tai jotain. Ja sitten on näitä tuota noin niin, kuvia. Kaikkiin kuviinhan ei saa tehdä upotuksia, eli niihin pitää olla luvat näihin upotuksiin. Ja upotuksia voidaan tehdä ja näin, ja mä nyt toivon, että tässä ymmärtäisi, että tämä nainen on mustasukkainen. Mulle voi lähettää aina vinkkejä, että toi ei ole selkeä tai 60% oppilaista ei ymmärtänyt. Mikä toi juttu on. Sitten on näitä vaikeita, vauvaa ajattelen. Olen ollut, nämä on kaksoset siis, olen ollut veljeni kanssa yhdessä jo kuukausia, mutta kuka tuo hössöttäjä on? No, se on tämmöinen pieni vitsi tässä näin. Opettaja voi tai ei tarvitse niin kuin alkaa selittää tätä näin. Nämä on merkattu vaikea. Tämä on saada verbi. Mies saa rahaa, nainen saa ensimmäisen palkinnon, hän saa mitallin. Nainen saa pian lapsen ja näin poispäin. Tässä mä oon yrittänyt aina löytää tällaisia, mitä mä nyt sanoisin, mielenkiintoisia kuvia. Koira saa luun ja sitten tässä on tämä tuota noin, nämä taivutusmuodot ja näin. Tässä on sitten antaa suukonia, antaa appelsiinin, antaa lahjan, antaa ruusun ja näin poispäin. Ja tässä on tämä kaveri, niin David Castille ja Dominique, jonka kanssa tullut höpötettyä vähän enemmänkin näistä kuvaproblematiikoista. Maahanmuuttajilla on sitten se, että heidän täytyy, kun ne menee lääkäriin, niin ne menee yleensä yksin, koska ne joutuu siellä riisuja tälleen näin. Ja silloin lääkäri sanoi, että mene vatsallesi, mene selällesi, ole kyljelläsi tai milloin mitäkin. Niin täällä on aika paljon sellaisia juttuja, mitkä niin kuin on maahanmuuttajien juttuja, että täällä ei oikeastaan ole niitä kovin paljon, että ollaan luokassa tai niin kuin koulussa tai tällaista, tosin nekin opitaan, mutta tästä puuttuu vielä yksi kuva, mä en muista minkä kuvan mä halusin laittaa tuohon noin, mutta mä oon käyttänyt tätä viivyä, se on erittäin yksinkertainen. Helppo tehdä. Ja tässä on taas sateenvarjo auki, sateenvarjo on kiinni ja tarkoittaa sitä, että tämä auki ja kiinni on taas täällä jossain oppitunti 14. Tästä päästään sitten, niin kun mennään naimisiin, siitä on erillinen näistä häistä, niin on erillinen juttu ihan kokonaan. Ja tässä on sitten hääyö ja sitten kerrotaan mikä on yö ja näin poispäin. Tässä vaimo tulee kotiin.
yksi kuva näistä tullaverbin kuvista, jotka oli tuossa, tai on siellä. Sitten on näitä, mitkä ei ole valmiit, niin tämä oppitunti ei ole vielä valmis lukea niissä. Ja näitähän voi save as, tai mä en tiedä mikä se on, tallennan nimellä se olisi suomeksi, niin voi nämä kokonaiset HTML-sivut ladata. Ja tähän tulee tämä Quizlet, niin heillä on flashcardit, siihen saa kuvan, eli tässä olisi kertoa ja sitten tässä olisi jotain tuttuja kuvia sieltä ja tai toisella puolella. Ja sitten löytyy kaksi tällaista peliä ja sanapeliä. Ne on aika hyviä kyllä. Useinhan sanapelit on vähän semmoisia, että kuhan nyt ovat. Mutta heillä on se vika, että heillä on koneääni toistaiseksi tällä Quizletillä. Ja se ei oikein suomeksi mun mielestä onnistu. Se onnistuu 80-prosenttisesti se onnistuu, mutta sitten on määrättyjä sanoja, mitkä menee aivan ihmeellisiksi. Ja mä oon ollut neuvotellut heidän kanssaan. He mahdollisesti laittavat sen siten niin, että jokainen opettaja voi äänittää omat juttuunsa. Silloin saadaan sekin siihen. Sitten tämä on nyt englanniksi, koska mulla on seuraava webinaari englanniksi, niin tämä on se, mihin mä haluan päästä. Eli opettajat lähettää tämmöiseen listaan, siis tämmöinen toivomuslistaan lähettävät, että mä haluttaisin, että selostat kuvin nämä sanat. Oppilaatkin voi lähettää mulle, sieltä Ankkalammesta löytyy kaikki mun yhteystiedot helpollakin, ne on monetkin paikkaa. Ja sen jälkeen niin minä ja muut, me hommataan niitä kuvia, siis tässä on nyt, että nämä muut, ne voi olla näitä samoja oppilaita, samoja opettajia sinänsä, sitten näillä, joilla on harrastuksena tai harrastuksen puutetta tai jotain muuta, sitten näillä, jotka on huolissaan esimerkiksi nuorison, niin he voi opettaa näitä. Mulla ei ole mitään tekemistä nuorisoa, jotka löytyy niin kuin yleensä kadun kulmasta. Eli kysymys on siitä niin, että mennään valokuvaamaan joku, että Pelle lähtee kauppaan, tehdään semmoinen kuvasarja. Ja saadaan ne sanat, mitä niin kuin siinä metsästetään. Eli oli se ryhmä mikä tahansa, vaikka tämä 01, niin he kirjoittaa, että he ottaa tuon huomenna sanan ja selostaa sen. He voi piirtää, he voi valokuvata tai laittaa videolle, ihan kuinka tahansa. Sen jälkeen, nyt käytännössä mä teen tätä yksin, niin ne lähettää ne kuvat minulle ja todellisuudessa mä lähetän sitten ne sille opettajalle tai niille oppilaille, jotka on sitä pyytänyt ja kysynyt, että onko tämä nyt tarpeeksi selkeä ja mitä he nyt haluavat, kunnes ovat tyytyväisiä. Eli multa saa tilata sanoja, että jos ei näitä ole, niin mä teen tämänkin. Että niin kuin nyt ei ole niin kuin näitä ryhmiä. Mä asun täällä Paraisella saaressa, niin tää on pikkasen hankala olla yhteistyössä. Sen jälkeen mä laitan ne saitille. Ja saitillekin voi laittaa sillä tavalla, että muut ei näe kuin tämä ryhmä. Ja sitten sen jälkeen mä avaan sen tietysti kaikille. Tämä on se ajatus ja tämä on se niin kuin, tavallaan uusi juttu tässä. Sitten me voidaan standardisoida tai meidän tuli standardisoida näitä copyleft-juttuja. Ensinnäkin meidän pitäisi tehdä kurssi siitä, miten tehdään kursseja niin, että on standardityökalut ja standardityökalut, ne pitäisi olla avoimen koodin, tai siis niin kuin ilmaisia, niin että kuka tahansa voi tehdä, ettei tämä ole niin kuin aina rahasta kiinni. Sitten multimediasta voidaan tehdä kurssisarja, yleensä tietsikoista, mitä tahansa. Sitten minä olen itse on puuseppä, työtön puuseppä, niin mä voin tehdä näitä, että miten sä teet koivusen pöydän, niin kuin oikeastaan koivusta, vaikka sun pihakoivusta, niin tällaisen sarjan, sillä taas ei ole kielen kanssa mitään tekemistä, mutta olisi tämmöinen serveri tai keskittymä jossain. Mä voin niitä pitää niin kuin omalla serverillä tai näin, niin
pystyn pitämään ihan kuin paljon vaan. Ja näitähän on niin kuin just Viiblin ilmaispalvelut, niin pystyy tekemään. Sitten niin yleensä niin mun mielestä ihminen on silloin onnellinen, kun hän luo jotain. Ja mä oon kirjoittanut täällä väärin, translated. Okei, niin kun joku kurssi on tehty, ja on niin kuin valokuvia, videoita, mitä tahansa, niin aina mikä niille tarvii tehdä on tämä kääntää se toiselle kielelle ja laittaa ne tekstit paikalleen. Et sillä tavalla saadaan sitten niin kuin isommillekin kielille näitä. Ja tämä olikin viimeinen kuva. Joo. Okei. No niin mä otan tästä laivina ton linguoksin. Jos tää nyt onnistuu, mulla on ollut vähän yhteysvaikeuksia. Niin mennään nyt tästä vaikka tuolle 14. No se on vähän tylsä, kun siinä on tää kestää hetken aikaa näkyy. No, mennään täältä eteenpäin. Tässä jostain syystä tällaista lataa. Me otetaan toi 15, se on ehkä vähän fiksumpi. Tässä on tulla näin voitin, Juliuksen kuuluisat sanat, voittaa. Tässä on tässä pelikortit, selostetaan ikään kuin sivussa. Sitten on saada, tämähän me nähtiin. Sitten on antaa lahja, antaa ruusu, antaa appelsiin, niin kyllä me tämäkin nähtiin. Tulla, tästäkin me nähtiin osia, mennä. Ja sitten on tämä mihin sana, mihin tämä nainen menee, mihin unteni nainen menee. He menevät, no joo, untakin selostetaan. Sitten on tämä kakkososa, nähdä. Ja nähdä itsensä, eli tämmöinen. Sitten en näe, en kuule, en puhu hyvin kuuluisa niin kuin kaikissa kulttuureissa. Tässä on taas sitä nähdä ja mies ei näe. Sitten on puhua, eivät puhu. Ja niin mä en tiedä, kuin nopeasti se siellä päässä nyt itkeä, sitten tulee järjestysluvut. Nuoria vanha. Eli nämä ei ole missään niin kuin sellaisessa järjestyksessä, että nyt tässä on niin kuin oppikirjassa, vaan kuvia voidaan julkaista vaikka 17 000, siitä ei ole kysymys. Tänne väliin voi laittaa, jos joku opettaja huomaa, että tämä ei oikein toimi, tuossa on tuo oppimiskynnys liian korkea, niin voidaan opettaa. Tai siis siirtää, lisätä vielä Tällä tavalla tämä menee. Täällä on ole yhteydessä ja mielellään laittakaa joku sana tulemaan. Sanasto on sitten täällä. Ja sitten on nämä valokuvaajat, jotka on antanut luvan. Tässä nyt näköjään ei aukea noin kuvat, mutta joka tapauksessa nämä on niitä järjestöjä tai osoitteita, mitkä on auttanut tässä työssä. Tässä ei ole vielä kaikki, että minun täytyy lisätä näitä taas parikymmentä. Että sellaista. Olkaa mielellään yhteydessä, käyttäkää tätä, kertokaa missä menee pieleen, mitä pitää lisätä ja jopa järjestystä voi muuttaa. Ja tämä tulee nyt sitten syksyllä, tai kun kesällä anteeksi, niin mä aloitan tekemisen, siis 2013 kesällä, niin mä alan tekemään tätä vaimon kanssa samaa venäjäksi. Eli opimme silloin venäjää.
Joo, kiitoksia kaikille. Thank you. Olikohan kellä jotain kysyttävää?